Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä Ylläksellä. Tänään olisi tarkoitus kyllä vähän myöskin kävellä. On aika painava reppu, kun mulla on nyt siellä vähän enempi kameraa kuin normaalisti. Meinasin lähteä käymään tuolla Pyhätunturin päällä. Koko kesän ollut projektina mennä sinne, mutta en oo kerennyt. Ja nythän nyt ollaan sit menossa jo lokakuun alkupuolta, että lokakuun ensimmäinen viikko on taputeltuilla sunnuntai. Ja ajattelin, että jos sinne vielä kerkeäisi. Mulla oli tarkoitus laittaa ihan vaelluskengät jalkaan, mutta kun en ole koko kesänä tarvinnut, kun on mennyt näillä pyöräilykengillä, niin en nyt sit löytänyt. Niin nyt sitten katsastetaan, että joskohan onnistuisin välttämään kaikki kosteat paikat. Nyt on onneksi silleen niinku pikkasen jäätä ja on ollut tälleen näin niinku ainakin nyt pari päivää tämmöstä sateetonta. Olisi siellä nyt toivetta, että onnistuisi kuivin jaloin kulkemaan. Eli ensin mä nyt ajan tosta tonne Kotamajalle ja sitten jätän Kotamajalle fillarin ja lähden siitä sitten kiipeämään tunturirinnettä ylöspäin. Pakkasen puolelle vetää. Yöllä on ollut ilmeisesti ihan jonkun verran pakkasta. Nyt vähän riippuu siitä, että osuuko aurinko vaiko ei, että siinä nollan kantturoissa ollaan, että paikoin on maa vielä kohmeessa ja näyttää oleva ojat jäässä. Eli alle kuukausi sitten on ajellut vielä reilusti alle kuukausi sitten niin T-paidassa ja shortseissa, niin ei tarvitse enää. Nyt on sitten jo ihan pitkää kalsaria päälle ja kypärämyssyä päähän, ettei korvat jäädy. Kiitoksia. Katsotaan mikä on myöskin sitten tässä tämän reitin kohtalo. Lähinnä nyt mietin näitä puurakenteita, että mä en tiedä mitä on reittiyhtiön ensi vuoden listalla, mutta toivon, että tämä on yksi niistä. Nythän ne on tosissaan tehnyt sitä reittiä maisematien vartta tonne, tai siinä maisematien alapuolelta Äkäslompolosta Ylläsjärveen. En ole vielä käynyt sitä niin kuin kokonaan polkaisemassa. Mä en tiedä, että onko se nyt niin kuin valmis vai ei. En ole nähnyt enää niin kuin työkoneita siellä, mutta periaatteessa se piti olla lokakuun loppuun saakka se projekti siellä. Ja siellä tietysti ei niitä työkoneita tuohon tielle saakka näykään, jos ne on saanut sinne kaikki sorat jo kuljetettua. Ja no, kellokkaalta pääsee sitten aurinkotuvalle niin uutta reittiä pitkin. Tai reittihän on vanha, mutta pinnat on laitettu uusiksi. Et se on sitten semmonen, että minun ymmärryksen mukaan ihan millaisella fillarilla vain. Eli nyt ihan tämmöistä perinteistä reittiä on tarkoitus mennä, eikä tätä polkua tästä nyt sitten tonne Karilan risteykseen ja sieltä sitten käänny Kotamajan suuntaan. Nythän täällä turistia on aika paljon vähempi, kun toi ruska on noin niin kuin periaatteessa ohi. Mua nyt kiinnostaa siellä Pyhätunturin päällä, että onko siellä vielä maaruskaa jäljellä vai onko se nyt sitten mädäntynyt. Nyt on niin kuin ensimmäisiä pakkasöitä ollut ja se sitten voi kyllä, ja jonkun verran ollut sateita, että voi kyllä aiheuttaa sen, että ne lehdet on sitten, ruskaiset lehdet, niin sieltä sitten muuttunut ruskeiksi, mädäntyneiksi lehdiksi. Sieltä kukakselta katsoen, niin Pyhätunturi näytti huomattavasti paljon punaisemmalta. Joo, sit niin siitä satulahommasta. Sehän se firma, josta mä ostin satulan, niin on sitä mieltä, että mä olen sitä väärinkäyttänyt, kun se on hajonnut eikä suostu sitä
uusimaan. Mä nyt laitoin sitten Brooksille niitten, kun niillähän on tälle 10 vuoden takuu tälle satulalle, kun se on sinne rekisteröity, mutta mä en tiedä, että mitä siinä. Mä en ole nyt kuullut sieltä mitään, että onko toi mun sähköposti niinku blokannut niiden vastineet vai mikä on, vai eikö ne ole vaan vastannut mitään. Katkisi noi metallitangot, joilla kiinnitetään tämä satula tuohon fillariin, niin meni molemmat poikki. Kaikissahan on niinku aika lailla samanlaiset, mutta kai niissä, onko niissä sitten eroa siinä, että kuinka vahvaa se on se metalli siinä sitten. No niin, ja tästä sitten käännytään tänne oikealle. Eli en lähtenyt nyt tuolta Kukaksen yli, vaan menen tätä alapuolelta tätä Kukaksen reunaa. Tuollahan nyt olisi ollut komeampia maisemia, mutta ajatus on, että nopeammin perille, kun tämä päivän pituus on nyt semmonen rajallinen tai valoisen aika, niin ja kun mulla ei ole tässä fillarissa nyt noi valot toimi, niin en ole saanut vielä uusittua. Niin on mulla otsalamppu mukana, mutta mä en tiedä mihinkä mä sitä kiinnittelen, jos tarvitsee ajella. Meinaa alkaa lämmin tulla. Pitää tässä nyt pohtia, että pitääkö tästä ryhtyä riisuutumaan. Niin. Meinaa hiki tulla. Mulla sittenkin on liikaa vaatetta päällä. Vaatin tietää mistä kohtaa vähentäisi, ettei tule kylmä. Ei ihan kauhean pitkä matka ole tonne tunturin juurelle, että voi katsoa sit siinä vaiheessa, että pitäisikö lähteä vähentää. Silloin ainakin voi ottaa kypärän pois, että sitä ei tarvitse ottaa mukaan tunturiin. Noin, ja sitten on toi, tästä menisi tonne Hangaskuruun, mutta nyt en mene sinne ja Latvamajallekin pääsis. Se on muuten ihan kiva reitti se sieltä Latvamajalle tuolta tuosta Hangaskurusta. Vähän semmoinen kivikkoinen, mutta kiva. Eli oli ihan positiivinen kokemus. Tosin mä menisin toiseen suuntaan. Edellisiä videoita katselleet tietää. Ihan turhaa vältellyt. Kun mä olin sille, kun se oli merkattu mustaksi, niin se on varmaan kauhean hankala, mutta ei se ollut. Vähän on kivikkoa, mutta ei mun mielestä mitenkään kauhean haasteellinen. Toki onhan tää tämmönen polku, missä ei tarvitse yhtään katsoa, niin helpompi. Mutta siis semmoinen, kun silmät auki ajaa ja rauhallisesti, niin se on ihan kohtuu helppo ajettava. Mutta se on jännä silloin joskus aikoinaan, kun en ollut vielä itse tätä maastopyöräilyä kauheasti harrastanut, niin kun jotkut valitteli, että nämä Ylläksen reitit on liian helppoja, pitäisi olla teknisempää, eli käytännössä kivikkoa ja juurakkoa enempi, niin mä ihmettelin, että miksi ihmeessä joku haluaa ajaa semmosessa, mutta kyllä mulla on nyt tämän kesän myötä, niin on se niinku silleen lisääntynyt, että se on niinku tämä kiinnostus sellaiseenkin. Mä en edelleenkään tykkää siitä, että tämmöisellä leveällä on kovin paljon kivikkoa ja semmoista rynkytystä. Mutta sitten taas noilla musta on kyllä nykyisin ihan mielenkiintoista ajaa tuolla semmoista kapeampaa, missä pitää vähän katsoa, että miten ajaa. Et näähän nyt on enempi semmosia, että ajetaan ja maisemat vaihtuu ja enempi tämmönen niinku liikuntaa ja siirtymistä paikasta A paikkaan B. Ihan mukavaa sellaista, mutta niin kuin menee vähän samaan kategoriaan kuin maantiellä, paitsi että täällä saa olla metsässä, mutta siis niin kuin ajaminen itsessään niin loppujen lopuksi aika saman tyylistä. Vähän niin kuin huonolla asfaltilla ajaisi. Mutta sitten taas noi tommoset niin kuin mettäpolut, niin kuin kapeammat, niin se on sitten semmoista, missä pitää niin kuin vähän pohtia, että mistä kohtaa ajaa ja
saa treenata vähän tasapainoa ja niin edespäin. Että olen alkanut kiinnostumaan niistä. En olisi kyllä uskonut, mutta näin vain on käynyt. Saapi nähdä, nähdäänkö tänään poroja vai onko niitä jo alettu ajamaan aitoihin. Tai siis entä nyt aidata vielä tähän aikaan vuodesta, mutta poroerotukset alkaa kyllä tälleen lokakuussa, niin niitä voi olla, että niitä on jo vähän siirrelty. Nythän siellä sitten tähän aikaan vuodesta, niin jos sitten sattuu näkemään tokaan poroja, niin kannattaa katsoa, että on eri puolella, tai ettei ole siinä hirvaan ja sen tokan välissä, koska se saattaa luulla, että sitä yritetään tulla niiden osingoille, eli viemään hänen naiset, ja sitähän se ei tykkää. Saattaa olla, että tulee päälle. Nyt saattaa olla niin, että kun katselitte tätä videota, niin siinä vaiheessa on jo tiukasti lumi maassa, kun mä olen niinku viime vuodesta nyt niinku viisastunut, että siinä tuppaa käymään niin, että loppuu tuo sisältö, mitä tuottaa tänne YouTubeen, niin tuossa alkutalvesta. Eli kun loppuu nämä pyöräilykelit, eli meillähän on siis niinku, kun tulee lumi maahan, niin menee sitten aika pitkään ennen kuin sitten noi reitit varsinaisesti sitten tuolla aukee. Eli noi talvireitit. Eli nämä missä nyt ajan, niin tämähän on sitten hiihtolatu. Talvella niin nämä tämmöiset menee kiinni, niin nämä muuttuu hiihtoladuiksi, mutta pyöräreittejä ei vielä kaikkia ehditä tekemään. Ja. Kiitos. Niin, eli siis nämä hiihtolatuna olevat reitit menee pyöriltä kiinni, ja sitten noita pyöräreittejä, niin kun niistä tehdään monia sitten tonne, ei niin kuin varsinaisesti millekään kunnon pohjalle, vaan ihan tonne metsään. Osittain toki menee samoja pitkin kuin kesäreititkin, mutta ei kokonaan. Niin sen myötä sitten siellä pitää olla aika paljon lunta, semmoinen 0,5 metriä minimissään, että sinne pystytään sitten menemään ajamaan. Ja jos lunta on joku 30 senttiä, niin silloin on kyllä ihan turha mennä minnekään hiihtoladulle enää haahuilemaan. Ne on joko ajokelvottomia tai sitten on varattu hiihtäjille. Mutta silloin ei ole vielä sitten noita reittejä. Ja tämän myötä mä olen nyt niinku kuvannut tähän varastoon. Eli mulla on sitten valmista materiaalia niin, että mä voin sitten näitä tiputella sinne sitten pikkuhiljaa YouTubeen. Tosin ei siis valmista ole, ne pitää editoida. Siihen menee aika paljon aikaa siihen editointiin. Niin. Ja, hillari. Terve. Ja, tulee toinenkin fillari. Niin, editointi menee paljon aikaa, niin sitten ei niin kuin hetkessä valmistu. Moi. No niin, siellä on sitten kotamaja ja sen takana on sitten tuo. Siitä lähtee ylös sitten toi Pyhätunturi. Mä en ole siis menossa sille Pyhätunturille, joka on siellä, onko se nyt sitten, ei se täällä Sodankylän puolella, sitä täällä naapurikunnan puolella, mutta siellä kuitenkin siellä Luoston naapurissa, vaan menen tänne Ylläksen Pyhätunturille. Mä luulen, että joka paikassa, mä en tiedä kuinka monta pyhätunturia Suomessa on, mutta niitä on varmaan aika monta, että moni on valittu pyhäksi. Tämähän on ilmeisesti nyt ollut sitten semmonen niin kuin nimensä mukaisesti pyhä tunturi, eli tää on ollut tämmönen seita kohde minun semmoisen käsityksen olen saanut. Mitään virallista polkua minun tietojen mukaan ei mene, mutta katsotaan, että onko täällä mitään sellaista, mistä
pääsisi. Kun sinne ei mene virallista polkua, niin fillarihan pitää jättää silloin sitten tänne reitin varteen. Ei ole mitään asiaa sinne mennä fillarilla edes yrittämään. Se on kiellettyä, koska ollaan kansallispuistossa, mutta kävellen sinne saa mennä. Noin niin kuin muutakin reittiä kuin virallista vaelluspolkua. Niin mä ajattelin, että mä jätän fillarin tänne Kotamajalle ja kiipeän sitten tonne ylös katsomaan, että josko sieltä saisi jotakin valokuvia. Siitähän lähtee jonkin sorti polku ylös. Mä jätän tähän fillarin tänne näin. Se on tää tämä ja mä otin oikein lukonkin mukaan, että eihän tää nyt kukaan mitään pölli, mutta ihan varulta, ehkä koskaan tiedä. Siitä tuo mikki. Nythän mulla on, mä voin jättää kypärän tänne. Hehe, katsokaas. Oho, noin. Miten sitä toimii? Noin se toimii. Kattokaa sitä. Kypärän saa tolleen kiinni tuohon rukkoon. Ja kypärässä on sellainen takuu, että jos se nyt joku tosta nyt pöllii, kun se on kunnolla lukittu, niin saan uuden kypärän. Tosin se, joka pöllii sen kypärän, niin se sillä kyllä mitään tee. Mä nyt ajattelen, että täällä ei ehkä tarvitse lukita mihinkään kunnolla kiinni, koska jos täältä joku lähtee tuommoista kuskaamaan, niin se on sitten sen arvosta, että tuosta ton vajaan 10 kilometriä, kun sen kantaa tämän painosta fillaria, niin tietää kyllä kantaneensa ja sitten laitetaan vielä moottorilukitus ja se on sillä hyvä. Sinne jää fillari oottelemaan ja sitten mäkeä. Tosta näyttää lähtevän polku ylös. Osutti ihan hyvin kohdalle, eli on tästä joku muukin joskus mennyt. Mua silleen niinku pikkasen harmittaa, ei paljon, mutta vähän. Kun mä tilasin tuossa uuden objektiivin, se ei ole vielä tullut. Mä mennään samalla tilasin tähän reppuun uudet kamerasisukset, jotta mun ei tarvitse aina joka kerta niin asetella niitä uudestaan tai sitten laittaa kameroita vähän mihin sattuu. Eli tuolla on niinku semmonen, voisiko sanoa boksi, johon saa tehtyä kameroille koloset. Niin mä tilasin uuden sellaisen. Ja sit mulla on 2 samaan aikaan. Ja kun mulla on 2 samaan aikaan, niin mä voin tehdä niihin eri sisukset silleen 2 oletettavalle kombolle. Hyvä idea minusta, että ne on niinku tälleen. Kun mun edellisessä kameralaukuissa on ollut se, että ne on ollut aina niin kuin, ne on ollut kiinteästi mitä on ja sitten aina pitänyt pistää uusiksi. Ja sitten mä tajusin, että eihän mun tässä tämän laukun kanssa tarvitse tehdä niin, jos en halua, vaan ostan ylimääräisen palan ja kamerasisuslaatikon ja sitten vaan vaihdan sitä. Mutta joo, siis mä oon siis tilannut tommosen Sonyn 7200 F4 makron. Ei se ihan oikein makro ole, mutta siis 7200 sen objektiivin joka tapauksessa niin toimii nyt sitten tuossa tuon mun Sonyin kanssa, jossa mulla on nyt ollut vaan toi tommonen 1850. Eli nyt saadaan vähän pidempään. Siinähän on siis toi tuossa FX30 niin kroppikenno, niin sehän vastaa nyt sitten niinku 120-300 se niinku suurin piirtein. Mitä se on 70 jaettuna 115-300 vastaa sitten niinku tommosessa full frame kamerassa. Niin ostin sellaisen. Ja siis sehän on siis full frame linssi, eli sitten jos päädyn sellaiseen, mä olen pohtinut, että vaihtaisin
Nikonit kokonaan Sonyin. Niin jos näin teen, niin sitten se käy myös jatkossa. Mutta se olisi nyt semmoinen siitä kiva lasi, että se on kevyt verrattuna siihen Sonyn 70-200 ja myöskin verrattuna tuohon mun Nikonin 70-200, siis tuohon f2.8. Tokihan se vähän pimeämpi on, mutta ei se nyt useimmiten elämää nyt niin kauheasti haittaa. Et se ei ole niinku ehkä se suurin ongelma sen objektiivin kanssa. Jos vaihdan tohon Sonyin, niin sit pitää ostaa jotakin Prime-linssiä sitten hyvin valosaa niitä hommia varten, että tarvitsee tehdä hämärätöitä. Mutta katsotaan. Mutta nytkin kun on Nikonin D850 ja sitten se 7200 f2.8 tuolla repussa, niin siellähän on sanotaan niin kuin 2,5 kiloa tälläkin hetkellä täysin ylimääräistä painoa, että jos mä olisin, niin kun mulla olisi tullut se uusi linssi, niin sen verran vähemmän se painaa kuin toi kombo yhteensä. Eli mä nyt on sitä mieltä, että noi peilittömät on nykyisin sillä tasolla, että siirryn kokonaan peilittömiin. On mulla niitä peilittömiä ollut vuosikausia Sonylta. Alpha 7S ensimmäinen sukupolvi, niin sen tarkennus oli niin surkea, että manuaalikuvauksella se meni. Mutta revontulivideoihin se oli ihan mainio peli. Mutta sen laitoin pois nyt, kun ton DX30 hommasin. Mutta siinä täytyy sanoa, että nyt tarkennus on kyllä niin kovaa, että kyllä mä luulen, että se on nyt menoa noille peilillisille kameroille, että en enää niihin mene. Eli sen myötä siis toi D850 pitää vaihtaa johonkin. Ja noin niin kuin taloudellisesti ajatellen, niin fiksuinta olisi myydä vielä, kun noista voi jotain rahaa saada noista peilillisten Nikonien tai Nikkorinoita laseista, niin myydä ne nyt pois ja sitten ostaa fiksusti järkevästi sitä tilalle joku tommonen Sonyn runko. R5 on tässä pohtinut, mutta jos sieltä nyt tulee joku, joka olisi täydenkennon, joka tulisi jonnekin korvaamaan esimerkiksi tämä FX30, niin yksi vaihtoehto on pistää tämäkin vaihtoon ja ostaa sitten semmonen. Mutta mä haluaisin siis sellaiset, että mulla on sekä todennäköisesti pidän tuon FX30 videokamerana ja sitten pitää ostaa sitten sellainen stillikamera, jolla pystyy sitten kanssa paitsi kuvaa korkean resoluution stilliä, niin sitten myöskin tekemään sitten tarvittaessa videota. Mutta semmoista projektia tässä nyt on. Tämä oli hyvä syy tässä pysähtyä. Tämä on selkeästi raskaampaa tämä käveleminen kuin mitä on tuo pyöräily. Tässä on sellaiset sähköavusteet tähän kävelyyn kanssa. Mullahan ei yleensä koskaan noi kengät hankaa. Ja nyt mä ihmettelin, että miksi mulla hankaa. Niin syykin selvisi. Sukkaan oli jäänyt kivi. Se oli just tuossa kantapään kohdalla, niin teki kyllä, aiheutti tuntemuksia. No niin, nyt on Jyrkin on selätetty ja täällä on nyt tämmöistä loivaa polkua. Vielä en ole tuolla niinku puurajan yläpuolella, eikä niin kuin näkyy, niin kuusikossa mennään, mutta tämmöistä selvästi ollaan nyt jo niinku paljon tasaisemmalla. Täällä pitää nyt alkaa katselemaan, että löytyisikö täällä jo kuvauskohteita. Siinä on aika
kauniin näköistä tossa noin. Katsotaan nyt, että en tiedä, ehkä siitä ei nyt kunnon kuvaa saa. Siinä on joku lätäkkö ja vähän maaruskaa on tossa noin niinku puun juurella. Kyllä se vaan tämmöisellä niinku loivasti nousevalla on niinku huomattavasti kevyempi kävellä kuin jyrkästi nousevalla, että tämä muuttuu ihan miellyttäväksi. Jonkun verran näitä keloontuneita kuusia, että kai nekin jonkun sitten ajan jälkeen heittävät henkensä. Täällähän ei niin kuin minkäännäköisiä metsänhoidollisia toimia tehdä, kun tää on tätä kansallispuistoa, niin täällä näkee sitten tämä koko niin kuin kierron, että on näitä keloontuneita ja kuolleita, niin täällä niin kuin elossa olevien joukossa. Tää olikin tää metsä täällä tunturin päällä niin vähän suurempi kuin mä muistelin, mutta tästähän menee niinku, näyttää menevän polku tämän metsän poikki, että mä seuraan tätä polkua. Siitä on niin pitkään, kun täällä on käynyt ja mä en ole varma, että onko mä tullut tältä puolelta ylös koskaan. Mä olen yleensä tuolta Pyhäjärven puolelta tullut ylös. Tässä on niinku siis monta huippua tällä tunturilla, että tää on se vähän semmonen erilainen tunturi. Mutta kauhean kivan näköistä täällä on. Mietin, että pitäisi varmaan ehkä tulla talvella. Täällä saattaisi olla sen näköisiä nämä puut täällä, että on noita latvoja katkeillut, että täällä saattaa olla tykkylunta talvisaikaan. Tää on vaan semmonen, että tänne pitää ensin aina tähän kotamajalle saakka tulla, niin siinä on sitten pikkasen projektia vielä jatkaa matkaa sen jälkeen, että tänne pääsee. Että talvella niin, no ehkä jos laittaisi lumikengät tuohon reppuselkään, niin sitten tänne voisi tulla ilman lumikenkiä tai sitten suksia niin, tai liukulumikenkiä, niin aivan turha talvella yrittää, koska mä en oikein jaksa uskoa, että tänne talvella tulisi semmoista kovaksi tallattua polkua. Ei ole ehkä niin suosittu kohde kuitenkaan. Nyt tuolta alkaa sitten jo pilkottelemaan noita avotunturihuippuja. Saa nähdä, onko täällä mitään elukkaa vai ollaanko täällä nyt ihan vaan yksikseen. Jotain linnunlaulua kuuluu, mutta sekin nyt loppui tuossa, kun dronea lennätin, niin mykistyivät siitä. Nyt ollaan vihdoin täällä avotunturissa. Mulla ei ole täällä nyt oikein mitään kohdetta, niin mä ajattelin, kun täällä tämmönen polku menee, niin mä kuljen tätä polkua pitkin ja katson, mitä polun varrelta löytyy. Tuolla on jotain lampia, että täytyy vielä katsoa, josko niitten luota saisi jotain kuvaa. Siellä on tämmönen kaunis lampi. On kyllä. Vinkki. Kannattaa aina katsoa ennen kuin lähtee 3 kilon kameraa raahaamaan tunturihuipulle, että siinä on niinku akkua. Piti olla. Ei näköjään ollut. Siinä on ollut varmaan virrat päällä tai jotain. Hippasen ärsyttää. Oisin kyllä voinut olla ihan ilman kameraa, jos olisin tiennyt, että siinä on virtaa. No, tää on melkein joka kerta. Tää jännä täällä, kun näillä tuntureilla kun käy, niin
jokaisella on ihan oma fiiliksensä ja tää Pyhätunturi niin on hyvin erilainen mun mielestä kuin mitä on nämä muut tunturit. Täällähän on tätä kasvispeitteisyyttä niin kuin hyvinkin laajasti. Mä en tiedä, tätä olla ihan niin kuin joka puolella. Täällähän Ylläksellä moni muu tunturi on tommonen kivinen. Tää on tämmöistä rakkaa. Ja sitten kun tää on tämmönen tasainen, melko tasainen tältä päältä laaja tämmönen laki, niin sitten tänne on muodostunut tämmöistä lampia ja metsää ja tämmöistä. Että on semmoista niinku selkeästi erilaista tää maasto. Siitä tykkään näillä, kun täällä käy eri tuntureille kiipeää, niin pääsee aina erilaiseen maastoon. Se on minusta yllättävää, vaikka näinkin niin kuin, lähellä olevia toisiansa, niin naapuritunturi, mikä tuoltakin pilkistää noita, niin hyvin erilaisia kuin tämä. No, siellä on aivan kivikkoa ja tää on tämmöistä kasvillisuuden peitossa olevaa. Mutta ei ole tullut kyllä yhtään poroa nyt vielä vastaan, että katsotaan tuleeko. Juu, kiersin tätä polkua tänne toiselle puolelle tätä lampea. Ei täältä nyt niinku, mä luulen, että tässä nyt on vain porot kuljeskellut ja täällä on sitten tätä heinää tällä puolella, että ne on varmaan tuon polun tehneet. Mä lähden takaisin tonne ja kiipeän nyt sitten jollekin tonne laelle, että katsomaan vähän maisemia. Ja jos nyt sitten ei mitään, täällä on ihan kauhean hiljasta. Ei kuulu niin yhtään mitään, ei lintua, ei mitään. Eli on kovin nyt hiljasta, niin saadaan olla ainut elävä täällä. Niin lähden sitten takaisin fillarille, jos ei ihmeempää näe, mutta ja tuolla on polku, menenpä sinne. Poroja täällä nyt ainakin on kulkenut, että kakkaa on. Ei ole ihan tuoretta, että ei ole äsken mennyt, mutta niin kuin epäilin, että porojen polku, niin sellainen tämä on. Ei ollut semmoista, että ne porot harvemmin etsivät niin maisemakuvauskohteita ja ei tässäkään tapauksessa. Mutta siinä on tämmönen hippasen tuuhea kuusi, joulukuusiainesta. Kurkataan tuolta alta, se on aika paksu on toi runkokin. Just meni pilveen aurinko, kun niin tulin hyvään kohtaan. Jos se kohta paranis toi. Tuolta alhaalta tulin siis Lampien rantaan ja sieltä olisi tarkoitus mennä takaisin kanssa sitten samaa polkua, jotta ei tule kauhean pitkä reissu. Täällä on aina tällä tunturissa kun menee, niin poishan tältä aina pääsee, kun lähtee vaan alaspäin, mutta jos lähtee väärään suuntaan alaspäin, niin voi tulla pitkä reissu. Tässä maisemakuvauksessa pitäisi olla silleen niin kuin kärsivällisyyttä. Eli kun se pitäisi aina yhdistyä silleen, että on komea maisema ja hieno valo. Nyt olisi ollut tuossa komea maisema, mutta valo meni tämmöiseksi litteäksi, flätiksi kuin harmaaksi, kun tuli pilvi eteen ja on sen verran iso pilvi, että ihan heti ei tule pois. Nyt mulla ei riitä kärsivällisyys. Mä nyt vähän talsin täällä lisää, kun me kuitenkin pitää tulla takaisin tohon järvelle sitten tai lammelle, että kun mennään pois täältä lähteä, niin kävelenpä täällä vähän muuten ja sitten niin jos toi valo paranisi, niin kävisi ottaa tuosta kuvan. Täällä on hyvin tämmöiset lokakuufiilikset kyllä. On tää niinku, värit on vähän niinku kadonnut tästä luonnosta jo ja on tämmöistä karua. Tosin mä tykkään kyllä tällaisestakin, mutta kun kuvaa, niin siitä pitää niinku ihan eri tavalla niinku asennoitua ja reagoida kuin mitä sitten muuten kuvatessa. Tää yrittää enempi löytää tämmöisiä jotakin muotoja ja
sellaista, ei niinkään värejä. Siinä on tuommoinen pikkutunturi ja takana on sitten isompia tuntureita. Ei ole ketään muita täällä. Tää minusta on kivaa täällä tunturissa liikkuessa, kun varsinkin näin lokakuulla, kun on muutenkin vähän väkeä, mutta sitten kun lähtee tänne niin kuin polkujen ulkopuolelle sellaisille tuntureille, mihin ei kulje noita varsinaisia reittejä, niin täällä saa olla kyllä aika rauhassa. Nyt on kyllä niin kuin, kun ei tuulekaan yhtään, niin on kyllä jopa, voisi sanoa, että painostamaan hiljasta. On niin kuin muuta maailmaa ei olisi olemassakaan, mutta hyvin täällä on rauhallista ja kyllä tästä voi nyt sanoa, että kaunistakin, vaikkakin on tämmöistä vähän aikaskarua nytten, vaikka ei tommosia värejä nyt näykään. Siellä on kaukana, näkyy yllästunturi. Tai se kauhean kaukana, se vaan tuntuu nyt siltä, mutta siellä se nyt joka tapauksessa on. Nyt löytyy pari poroa täältä, mutta ovat aika kaukana ja mulla ei nyt sitten mitään hyötyä ole tosta pidemmästä objektiivista, kun se on väärään kameraan. Tuolla on keskellä tokkaa nyt toi hirvas, mitä lähelle mulla ei ole semmoista kauhean suurta hinkua mennä. Nämä on kaikki sen naisia. Saattaa siellä joku nuori hirvas olla joukossa, mutta tuo on se pääasiallinen kingi tällä tunturilla. Nyt se siellä ohjaa nyt ne pois täältä mun luota. Että sanoo, ettei siirtykää siitä. Ja se tuli mun ja naisten väliin tähän nyt. En tiedä kuuluuko se tähän tallentuuko mikille, mutta kuuluu tommonen naksuminen, kun noi kulkee. Niiden jaloista kuuluu semmonen nakse, niin sitten ne pimeän aikaan tietää, että missä muut kulkee, jos ei näe. No niin, sieltä ne muutkin tulee tähän samaan kasaan. Tää Pyhätunturi, niin tää on kyllä, tää en tajuakaan, että miten laaja alue tää on täällä. Tätä korkea tunturi huippua niin ylänkään, niin täällä on aika pitkästi. No niin, tuli nähtyjä porojakin. Siinä tosissaan toi hirvas niin aktiivisesti piti tokkaa koossa, että aina jos porukka meinasi niin kuin lähteä liian kauaksi, niin sehän kävi siellä ajamassa takaisin. Eli vahti, että ja koko aika mulkoili minua siihen malliin, että älä tule lähemmäksi, että nämä on minun naiset siellä
joku pikkupoika näytti olevan kanssa joukossa ja ne saa aina välillä vähän kyytiä, mutta niistähän nyt ei ole vielä uhkaa, niin ne siinä saa sitten olla, mutta muutenhan noin kaikki on sitten naarasporoja, mitä siellä matkassa on. Nyt alkoi vähän tuuleskelemaan, vähän tulee viileä täällä. Pitää sen verran pitkälle tuossa paikalla, että pitää nyt varmaan lähteä tästä liikuskelemaan, että jos alkaa pikkuhiljaa hivuttautumaan takaisin tonne fillaria kohti. Olette saattaneet päätellä, niin aika laaja on tää tunturin huippualue täällä. Tää ei ole semmonen niin kuin vain yksittäinen huippu, vaan tää on enemmän tämmönen vähän samantyylinen kuin on siellä Pahakurussa, tämmönen tunturi ylänkö. Ei tätä syyttä ole pyhätunturiksi nimetty, että tää on niin kuin selkeästikin tämmönen erilainen kuin nämä ympäröivät tunturit. Vaikka ylläs on selkeästi niin kuin korkeampi ja moni muukin tunturi täällä on korkeampi, niin tää on mun mielestä tää on niin kuin ehdottomasti kyllä näistä kaunein. Mutta tosissaan fillarillahan tänne ei saa tulla, että se pitää jättää jonnekin tonne alas. Että täällä on vielä tämmöistä pientä ruskan jämää niin sanotusti. Pientä punoitusta. Saisiko tosta kuvan? Sitten saattaisi saada. Tuolta ton kuusikon läpi takaisin tonne Kotamajalle. Tää on siellä se mäkikin vielä sitten mentävä alaspäin, mutta se nyt on alaspäin meno on aina kevyempää kuin ylöspäin. Nyt sitten takaisin päin ja oli kyllä taas ihan mukava kokemus. Heti alkoi tulemaan enempi lämmin, kun alkoi kävelemään. En tiedä, mitenköhän pitkä tää olisi tää. Veikkaa joku 2 kilometriä varmaan tää metsätaival tässä. Eksymäänhän tässä ei pääse, kun tää polku on tämmönen aika selkeä. Noin, siellä näkyy jo Kotamaja. Op. Siellä mun fillarini on ja sitten ei kun menoksi. Mun suunnitelma on nyt semmonen, että mä lähden ajamaan tonne kotia kohti samaa reittiä mitä tulin. Eli ehkäpä tässä ei tarvitse tämän ihmeempää. Lopetellaan videota tähän. Kiitoksia kaikille, jotka jaksoitte toljottaa ja toivottavasti tämmönen vähän erilainen video, niin tykkäsitte. Oli ainakin erilaisia maisemia, tonne ei fillarilla pääse. Klikatkaa tykkää, jos tykkäsitte ja kommentoida saa ja jos ette seuraa, niin seuratkaa. Tämmöisiä tulee vielä lisää. Se on morjesta.